Pelastajat, kirjoittanut Pekka Kämäräinen. Help! Simo Siili pysähtyi, vetäytyi hetkeksi piikkiensä suojaan, mutta nosti sitten päänsä ja kuunteli. Taas se kuului. Joku huusi apua. Simo tuhisi hetken paikallaan, mietti ja lähti sitten parasta vauhtiansa vipeltämään kohti huutajaa. Tuttua polkua oli helppo mennä. Pian Simo pysähtyi kuuntelemaan. Help! Nyt ääni kuului läheltä, polun oikealta puolelta. Simo Siili työntyi mustikan varpujen joukkoon. Hitaasti se eteni varpuviidakossa. Pieniä oksia raahautui sen piikeissä, mutta niistä Siili ei nyt välittänyt. Joku tarvitsi apua. Help! Se kuului jo ihan läheltä. Nenään ei tullut erikoisia hajuja, mutta sitten Simo Siili näki huutajan. Muutaman metrin päässä oli kiiltävä peltikasa, mutta ei se mikään peltikasa ollutkaan, kun Simo mönki katsomaan sitä lähempää. Sehän oli kuin ihminen. Sillä oli jalat ja kädet ja pullea vartalo. Silmät tuikkivat valoa hämärään iltaan. Kuka sinä olet? Änkytti Simo Siili ja meni vieläkin lähemmäksi. Help! Toisti oli jo ontolla äänellä. Simo säikähti ja oli jo lähdössä pakenemaan, kun ylhäältä kuului kumea ääni. Se tarvitsee apua! Nyt Simo vasta säikähti ja kyyristyi suojaan piikkikäräksi, sillä se tunsi Heikki Huuhkajan äänen. Meidän täytyy auttaa sitä. Tule vain ulos sieltä piikkilinnastasi. Nyt on hätätilaa. Meidän? Miten me voitaisiin auttaa? Meidän täytyy saada muita apuun. Jää sinä tähän ja huuda apua. Minä lentelen ympäri metsää ja huhuilen. Heikki Huuhkaja lähti äänettömän lentonsa, mutta huhuili välillä kuuluvasti. Hätätila! Kaikki ystävät! Kaikki Simo Siilin luo Honkavaaraan! Pian paikalle loikki Jussi Jänönen ja selitti Simolle. Yritin herätellä Olli Oravaa, mutta ei se herännyt. Mitä tehdään? Simo ei ehtinyt vastata, kun Kalle Kettu hiippaili ihan Olion vierelle. Help! Kuului taas. Kalle hypähti korkealle, mutta toipui pian ja alkoi selittää tuuheaa häntänsä liuhutellen. Tämä on robotti. Se on taluttanut mummoja monena päivänä hoitokoti huolettoman pihamaalla. Haetaanko ihmisiä sitä auttamaan? Kaikki ovat nukkumassa, rääkäisi Riku Rotta jo tullessaan. Se on robotti Ropo, minä osaan sitä auttaa. Riku hyppäsi robotin päälle ja alkoi painella sen rinnassa olevia nappuloita. Yhtäkkiä Ropo alkoi nostella ensin oikeata, sitten vasenta jalkansa. Ylös, alas, ylös, alas. Se kävelee, naukaisi Iiro Ilves, joka myöskin oli juossut paikalle. Joo, mutta ei se mihinkään liiku, haukahti Kettu. Se pitää saada jaloilleen, keksi Jussi Jänönen ujosti. Vaikka olikin hätätila, sitä pelotti katsella Iiro Ilveksen kiiluvia silmiä ja Kalle Ketun valkoisia hampaita. Riku Rotta painaisi nappulaa uudelleen ja Ropo makasi taas liikkumatta marjanvarsien joukossa. Se pitää kantaa takaisin hoitokoti huolettoman. Se on eksynyt ja kompastunut täällä metsässä, sanoi Pasi Pöllö, joka oli äänettömästi lennähtänyt kuusen oksalle. Niin, tai nostaa se jaloilleen. Ei sitä kukaan jaksa kantaa, se pitää nostaa pystyyn, sanoi Kalle Kettu ja tarttui rohkeasti etutassuillaan Robon päästä. Kaikki eläimet seurasivat jännittyneenä, kun Kalle yritti nostaa robottia jaloilleen. Pää ja koko yläosa kohosi hiukan, mutta muksahti sitten takaisin maahan. Kalle Kettu hypähti taaksepäin, kun päästä kuului taas, help! Apua on tulossa, huhuili Heikki Huuhkaja. Herra Hirvi on tulossa, mutta karhu Mesikämmen on töissä kuvauskojulla Kuhmossa. Ei tässä karhua tarvita, röhisi veli Villiseka. Valkoiset torahampaat vain välkähtelivät, kun se työnsi kärsänsä Robon pään alle ja nosti nopeasti päätänsä. Robo kohosi melkein jaloilleen.
Katsojat ehtivät jo taputtaa tassujansa ja siipiensä, mutta sitten robotti romahti taas maahan. Veli Villisika yritti uudelleen. Tulos oli sama. Kantaa se pitää, naukaisi Iiro Ilves. Jos kaikki yhdessä yritetään. Ei se pysy kenenkään käpälissä. Minä nostan sen pystyyn, tuhahteli herra Hirvi, joka oli jo hetken kuunnellut ja katsellut pelastajien touhuja. Pitkillä koivillaan se otti muutaman askeleen, sovitteli sarvensa robon pään alle ja kohotti sen hitaasti pystyyn. Siinä se seisoi silmät välkkyen, ja katsojat hurrasivat ja taputtivat. Laita se kävelemään, komensi Pasi Pöllö ja katsoi Riku Rottaa. Ei sinne yllä, vinkaisi Riku ja katseli ylhäällä olevaa komentonappuloiden rivistöä. Hyppää kärsälle, röhkäisi veli Villisika ja laski päänsä rotan lähelle. Vaikka Villisika oli outo otus ja sen mahtava pää hiukan pelottikin, Riku kiipesi kärsälle, veli nosti päätänsä ja Riku painoi ensin home-nappulaa ja sitten go. Ropo vilkutteli hetkisen silmiensä. Riku ehti hypätä turvaan ennen kuin se kääntyi ja lähti astelemaan kohti lenkkipolkua. Se kääntyi ihan oikeaan suuntaan ja tallusteli rauhallisesti kohti hoitokoti huoletonta. Eläimet seurasivat metsän suojasta robon menoa. Yhtäkkiä Heikki huuhka ja karjaisi. Rosvoja tulossa! Kaikki jäykistyivät katsomaan. Mutta sitten Riku Rotta alkoi tirskua. Hoitajia ne ovat! Niillä on suojanaamarit! Pian polulta alkoi kuulua ihmisten huolestunutta huhuilua, ja näkyviin tuli 2 hoitajaa, joiden suuta ja nenää peitti valkoinen maski. Sitten toinen näki robotin ja kiljaisi iloisesti. Tuossa se robo on. Voi, miten sinua on etsitty. Se on kotiin tulossa. Missä se on harhaillut? Eksynyt se on, mutta osasipa lähteä kotiin päin. On se viisas. Niin mekin ollaan, tuumivat eläimet tyytyväisinä piiloistaan, kun hoitajat lähtivät taluttamaan roboa hoitokoti huolettomaan ja odottamaan seuraavan päivän kävelylenkkejä.